maailman ja insinöörin väliin tarvitaan ihminen ja myyjä on hyvä työkalu siihen väliin. Mun nimi on Emmi Harava, mä oon myyntipäällikkönä ja ollut Fortumilla pian 10 vuotta töissä. Vastuullisuus näkyy ihan päivittäin mun työssä. Me tehdään tällä hetkellä Espoon kaukolämmöstä hiiletöntä ja hiilineutraalia tällä vuosikymmenellä. Se on tosi vastuullista ja tosi tärkeetä. Ja on ollut myös tosi kiitollinen siitä, että mun on annettu tehdä tätä työtä hyvin niin kuin omalla tavallani. Mistä mä ilahdun tosi paljon mun työssä on asiakkaat. Mä rakastan olla asiakkaiden kanssa tekemisissä. Ja varmaan 90% asiakastapaamisista, mistä mä tuun, niin mun tekisi mieli loikkia, koska se on ollut musta niin siistiä ja kivaa jutella taas niiden kanssa kaikista tärkeistä asioista. Ne on joutunut kyllä ihan tsemppaamaan, kun lasiovista asiakkaat lähtee, että pysyy jalat maassa eikä pompi sieltä pois. Se on ihan parasta mun työssä.